Moi! Täällä taas Ben TV. Tällä viikolla tässä talossa on puhuttu taas paljon sotesta. Hei, laita ne valot päälle! Mutta yllätys, yllätys, mä ajattelin, että mä en puhu sotesta mitään. Sen sijaan tänään, perjantaina, Antti Rinne palasi sairaslomalta töihin ja pitää toivottaa Antille kaikkea hyvää ja vointia ja jaksamista. Ne puheet, mitä Antti taas viime päivien lausunnoissaan on antanut, ne on kyllä pelottavia. Hän sanoi, että hän ei meinaa enää kuunnella talouden asiantuntijoita, jotka sanoi, että ei ole varaa johonkin. Kyllä sitä varaa on. Kaikkiin heidän lupauksiin varaa on. No, se tarkoittaa sitä, että kiristetään verotusta, joka on myrkkyä tietysti työllisyydelle ja kasvulle, ja otetaan lisää velkaa, joka on sitä, että pannaan kädet syvälle lastemme ja lastenlastemme taskuihin. Tällä viikolla kokoomus julkisti oman vaaliohjelmansa. Me esitämme 1 miljardin euron verokevennystä tavallisten palkkojen ja eläkkeiden verottamiseen. Vastuullisuutemme näkyy siinä, että emme tarjoa tätä tällaisena yleisenä verotason laskuna, vaan olemme valmiit siirtämään painopistettä tuolta työnteon verottamisesta kulutuksen ja haittojen verottamiseen. Niinpä esitämme hyvin tuntuvaa kiristystä tupakkaveroon, eräänlaista shokkihoitoa, etteivät nuoret aloittaisi. Esitämme alkoholiveron kiristämistä, esitämme turpeen verotuksen kiristämistä ja niin edelleen. Esitämme myös menonlisäyksiä, lisää rahaa tutkimukseen, varhaiskasvatukseen, poliiseille, mutta nämäkin rahoitamme budjetin sisältä. Mistä? No, tänään Kela kertoi, että asumistukea on maksettu viime vuonna yli 2100 miljoonaa euroa. Siinä on paljon järkeä. Me maksamme pienituloisille asumistukea, he maksavat sen korotettuina vuokrina, ja se näkyy viime kädessä Kojamon ja kumppaneiden eli asuntosijoittajien osingoissa. Mitäpäs jos tuntuvasti leikattaisiin asumistukea, ehkäpä se osaltaan hillitsisi vuokrien nousua. Aivan oma lukunsa on se, että me sitten vielä opiskelijoille parannettiin asumisen tukea niin, että maksettiin noin 150 miljoonaa enemmän opiskelijoiden asumisen tukemiseen kuin aikaisemmin. Hekö ovat niitä kaikkein vähäväkisimpiä, joille nyt tämmöisenä aikana piti 150 miljoonaa laittaa lisää veronmaksajien rahaa? Ei mun mielestä. Ei muuta. Moi. Hei, Suvi. Herää. Eikö aika lähtee jo? Viikon. Joo, kello on 4.